Systeemi sortaa pientä ihmistä, piru sortaa se suurempaakin. Rakennemuutos vai vitamiinin puutos, fiilis on kuin kehäraakin. Systeemi imasee meidät sisänsä kuin merten kurimus syvyyteen. Jo alakoulussa aivot pestää muina miehinä ja kato usko ihmisen hyvyyteen. Onko se uuden ajan autuutta vai silttaa nykyajan noituutta? Kun rakkauden haavetkin digitalisoida älyämpäristä puhelimeen siirtää voidaan. Onko se Kekkoslovakia jäänne, kun pidetään mukamas niin oma päämme? Vaikka se pantiin jo pölkylle, olisiko hyvä hetki hölytyn kölkylle? Jäänytkö viattomuuden aika on Suomi-filmi arkistoihin? Ja Karissu Pohjolan neidon taikalypsyhommatkin automatisoitiin. Jäänytkö viattomuuden aika on maailman napoja ku ollaan? Objektiivisesti neutraaleja sivuääniä sydämessä nollaan. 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 Objektiivisesti neutraaleja sivuääniä sydämessä nollaan.